Mitä tämä on? Mitä tämä on? Mitä tuo on? Mitä tuo on? Mitä sinä teet? Mitä sinä teet? Mitä sinä syöt? Mitä sinä syöt? Mitä sinä juot? Mitä sinä juot? Mitä kello on? Mitä kello on? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä tämä maksaa? Mitä tämä maksaa? Mitä sinä sanot? Mitä sinä sanot? Mitä sinä haluat? Mitä sinä haluat? Mitä sinä opiskelet? Mitä sinä opiskelet? Mitä sinä luet? Mitä sinä luet? Mitä sinä katsot? Mitä sinä katsot? Mitä sinä ostat? Mitä sinä ostat? Mitä sinä tarvitset? Mitä sinä tarvitset? Mitä sinä tarkoitat? Mitä sinä tarkoitat? Mitä kieltä sinä puhut? Mitä kieltä sinä puhut? Mitä ruokaa sinä teet? Mitä ruokaa sinä teet? Mitä musiikkia sinä kuuntelet? Mitä musiikkia sinä kuuntelet? Mitä sinä ajattelet? Mitä sinä ajattelet? Mitä väriä tämä on? Mitä väriä tämä on? Mitä sinä myyt? Mitä sinä myyt? Mitä sinä kirjoitat? Mitä sinä kirjoitat? Mitä sinä piirrät? Mitä sinä piirrät? Mitä sinä etsit? Mitä sinä etsit? Mitä sinä odotat? Mitä sinä odotat? Mitä sinä teet työksesi? Mitä sinä teet työksesi? Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Mitä sinä haluat juoda? Mitä sinä haluat juoda? Mitä sinä haluat syödä? Mitä sinä haluat syödä? Mitä sinä tykkäät tehdä? Mitä sinä tykkäät tehdä? Mitä tämä sana tarkoittaa? Mitä tämä sana tarkoittaa? Mitä sinä pelkäät? Mitä sinä pelkäät? Mitä sinä pelaat? Mitä sinä pelaat? Mitä sinulla on laukussa? Mitä sinulla on laukussa? Mitä sinä näet? Mitä sinä näet? Mitä kuuluu tänään? Mitä kuuluu tänään? Mitä sinä aiot tehdä? Mitä sinä aiot tehdä? Mitä mieltä sinä olet? Mitä mieltä sinä olet? Mitä sinä suosittelet? Mitä sinä suosittelet? Mitä sinä harrastat? Mitä sinä harrastat? Mitä sinulla on päällä? Mitä sinulla on päällä? Mitä on aamiaiseksi? Mitä on aamiaiseksi? Mitä sinä teet huomenna? Mitä sinä teet huomenna? Mitä kuuluu työhön? Mitä kuuluu työhön? Mitä vikaa siinä on? Mitä vikaa siinä on? Mitä sinä haluat lahjaksi? Mitä sinä haluat lahjaksi? Mitä sinä kuulet? Mitä sinä kuulet? Mitä on jääkaapissa? Mitä on jääkaapissa?
Mitä sinä teet viikonloppuna? Mitä sinä teet viikonloppuna?